aamutalvi. Mitä lappua? En tarvista. Manteli! Se on palannut! Tässä lukee, en tarvitse hevosta, koska sain lahjat. Oi Manteli! Jos meillä olisi lahjat, niin joulu olisi pelastettu. Mutta onneksi saatiin edes Manteli kotiin. Jep. Meiltä tulee lahjaton joulu. Niin. Nämä kurjat lapset ei saa nyt lahjoja. Niin on. Kurja joulu. Niin. Ei lahjat tuonut onnea mun yksinäisyyteen. Saatte takaisin. No mutta sehän on kiva. Haluatko lähteä mukaan jakamaan lahjoja lapsille? Se auttaa yksinäisyyteen. No, mä tulla. No niin, kiva juttu. Tule vaan.